Nyt sitten kävi sillä, että putositte. Lähtö tuli. Lähtö kävi. Lähtökäsky tuli. Harmittaako? No en mä tiedä. Ei mua nyt kyllä nyt harmita. Kyllä nyt tässä nyt putoamisharjoitusta oli niin paljon, että johan se oli korkea aika lähteäkin. Millaisella fiiliksellä te harjoitteitte tätä salsaa? Oliko tämä kuin mieluisa tanssi teille? Kyllä mun mielestä siellä salsa kyllä on niin, kiinnostava. Niin, salsa oli kyllä ihan mä kiva. Mä otin sen aika rennosti, koska mä en ole hirveästi sitä tanssinut. Se meni tosi hyvin ja oli tosi kiva tuolla salilla, että varmaan salsaa jatkossakin. Niin, mä haluaisin oppia tuota salsaa oikeasti. Niin, siitä jäi vähän semmoinen hittara, että wow, mitä kaikkea siinä voisi tehdäkään. Että se jäi vähän semmoiseksi, se jäi sillä lailla puolikkaaksi niin kuin sen oppiminen niin kuin koko kropassa. Että miten hankalaa se oli harjoitella ilman opettajaa siellä itseksensä? Eihän se ole silloin, kun sulla on niin periaatteessa, me tehtiin se maanantaina, tiistaina pistettiin sitä nauhalle, niin et kun se on jo sillä lailla. Se ei, jos se olisi ollut valssi, se olisi ollut ihan kauheata tai foksi tai jotain, mutta ei tämmöinen, niin että ei se ollut mitenkään. Tietysti joissakin semmoista, ahaa, tässä nyt tämän menee tässä ilman. Se oli maanantai jo valmis, mutta niin, aika tehokkaita sen viime sunnuntain jälkeen. Tosi tehokkaasti se maanantai ja joo, se oli oikein sellaista, niin kuin, siinä niin kuin, tavallaan semmoinen, ilman niin kuin yhden lasillisen viinin jälkeen niin kuin maanantain on krapula, vaikka jos muuta juonut niin kuin sit koko kisasta, niin, no, niin kuin me vaan niin kuin lyötiin niin kuin päät kasaan ja tehtiin se ja juotiin yhdet kahvit ja vietiin ensi puoleen väliin koreografia ja sitten toinen puoli päälle ja sitten se aamulla 7 tiistaina ja sitten saatiin se nauhalle, mutta se oli kauhean hauska aamu kyllä. Että kaksi aika sekaisin olevaa ihmistä yrittää salsata 7. Se on 7 aikaa ehkä ihan ihmisen puuhaa, mutta kävikö missään vaiheessa mielessä reissun päällä, että tämmöinen pieni huoli, että miten satusi täällä Suomessa pärjäilee itseksensä? Ei, kyllä me nyt tekstattiin siinä ja kysellin siellä, että mikä on fiilis, mutta täältä tuli ihan viestiä, että kaikki on ihan ok, että ei sellaista, että keskityin siellä siihen kisaan ja sitten tulin takaisin, että mä katson näiden menneiden viikkojen aikana, että sä monissa noissa inserttivideoissa sä tanssit korkkarit jalassa, treenaat. Niin. Onko se hyvä treenata heti niiden korkkareiden kanssa? No mulla on sekä että kyllä mä niinku paljaan jaloista mä otan jossain vaiheessa, että ne on sitten niitä pätkiä, jos ne korkkarit on jalassa. Että on se tosi tärkeää tietää, miltä se tuntuu, se on niin erilaista kuin paljaan jaloin vetää. Niin me aloitettiin niinku paljaan jaloin passo sekä salsa, että me saadaan vähän sitä lattiaa tuntumaan paremmin, mutta sitten aika nopeasti kengät jalkaan, koska se nostaa aika paljon sitä ilmaa, sitä tuntumaa. Sitten mä ajattelin, että jos olisi ollut freestyle, jos olisi ollut jossain loppukisossa, sitten mä olisin halunnut tanssia paljon ja se olisi mulle tyypillistä. Mitä te parina jäätte kaipaamaan tästä koko kilpailusta? No tietysti nälkä kasvaa syödessä, että sitä olisi mielellään ahnehtinut vielä muutaman tanssin ja tietysti tämä koko hauska meininki niin onhan siinä omat puolensa. Ja tietysti tuon Samin kanssa minun kauhean hauskaa. Ne treenit oli tosi mukavia. Niin, ja kyllä mä ehkä olisin halunnut, että olisin vielä yksi vakiotanssi päästä tanssimaan. Niin. Tällaisen tango olisi tietenkin ollut siellä 2 viikon päästä. Niin. Se oli sitä, niin, noin sitä sun heiniä. Että se olisi ollut mahtava kokemus. Mutta en mä oikein tiedä, voisinko mä tästä kilpailuahdistuksesta, kun se ei niin kuin hirveästi vähene näköjään. Niin kuin, että se on kaikkein huonoin oppi, että sen kestäminen. Tuossa just sanoit, että saat jollain tavalla irrotettua sen kilpailutunnelman itsestäsi, niin miltä se tuntuu, kun sit lähteekin ihan uudella asenteella liikkeelle? Niin silloin, kun tarkoitat se Paso Doblea. No. Joo. No se oli kauhean hyvä kyllä se tunne. Että sitä, ja sitten se oli kyllä se tanssikin oli sitten semmoinen, jossa mä tunsin, että se oli niin kuin mun enemmän. Että siinä oli niin ne elementit, vaikea nyt sanoa, kun ei ole mikään tanssiasiantuntija, että miksi se tanssi sopikin mulle. Ja koko se tietysti se, että se härkä joutuu kuolemaan jo tullessaan niin kuin lavalle, että ehkä siinä oli sitä kuoleman tunnelmaa. Että, ja mäkin olen niin kaiken maailman kuoleman kielistä selvinnyt moneen kertaan, että ehkä se on aika tuttu tunne mulle. Miten paljon aiot nyt tämän ohjelman jälkeen vielä tanssia? Sitä voi haaveilla kaikesta, mutta katsotaan, mitä se todellisuudessa tarkoittaa. Että kyllähän se olisi kyllä tosi mahtavaa, kun pääsisi jatkamaan. Ja se voi johonkin tanssikurssille niin, tulla, se on yksityinen tanssikurssi. Niin. Mä otan tanssikouluun. Ehdit sä yhtään nyt pitää mitään pientä breikkiä ennen kuin taas kaikki työhommat jatkuu? No periaatteessa ei mulla kauheasti ole. Että oikeasti mä oon viime joulukuusta lähtien ilman taukoa. Että tämä on ihan
ihan kiva, jos on vähän helpompia päiviä. Mahtavaa, että olitte mukana ohjelmassa ja hyvin tämä ainakin meidän mielestä veditte. Yes, kiitos. Kiitoksia, kiitos.